Terve. Keskiviikkopäivä. Hengissä edelleen. Nyt sanon heti alkuun jo, että valtava iso kiitos teille kaikille katsojille ja kommentoijille. Edellisen videon tulleista kommenteista ja tsempeistä. Olette kyllä ihan huipputyyppiä. Auttaa paljon jaksamaan ja yrittämään. Kiitos. Joo, tääkään video nyt ei oo sen kummempi kuin ennenkään. Että jos ei halu kuulla noita juttuja, niin ei kannata kahtoa. Mitäs me tuli hakemaan? Tuota. On tää ihan uskomattoman vaikeeta. Ei voi muuta sanoa. Lyhyesti ja ytimekkäästi vaikeeta on. Ihan älyttömän vaikeeta. Ei tullut viime yönäkään unta. Olisiko puoli tuntia jossain vaiheessa iltayöstä. Niin äärettömän levoton olo ja levottomat jalat. Kaikkea on niin kuin mielestäni kyllä kokeillut siihen levottomiin jalkoihin. Mitten näitä niin kuin kaikki kylmät, kuumat ja liikkumiset ja liikkumattomuudet ja venyttelyt ja jalat ylöspäin ja jalat alaspäin ja pää ylöspäin ja pää alaspäin. Selällään, mahallaan, kylellään ja varpaillaan ja käsillä seisontaa ja päällä seisontaa. Kuperkeikkoja ja voltteja ja mikään ei ole auttanut vielä yhtä. Olen lumihangessa seisonut, lumihangessa kävellyt, lämpimässä veessä, liottanut jalkoja kuumassa veessä, kylmässä veessä, jääpalaveessa, pitänyt villasukkia, kylmäkalleja jalkojen ympärillä. Nyt on magnesiumia rupesi syömään. En tiedä miten nopeasti se vaikuttaa. Verikokkeen tuloksia ei ole tullut vieläkään. Maanantaina kävin labrassa. Että onko nuo varastorauta-arvot missä. Ei tiedä niistäkään. No eilen ostin rautatablettia hätäpäissä. Ja niitä on nyt syönyt, mutta ne kai vaikuttaa vasta viikkojen ja kuukausien päästä. En tiedä. Mutta äärettömän vaikeeta on sanoa. Sanon vaan, kenellä on sama urakka edessä jossain vaiheessa. Eli vierottautuminen vahvoista kipulääkkeistä. Korolan konepelti kestää auki, vaikka tää on tässä. Okei, no. Vissiin pikkasen liian harvoin tullut aavuttuun tätä. Laitetaan nyt kuitenkin tää. Piti kahtoman öljyt ja lasinpesun esteet. Ei ole tullut kyllä öljyä hirveästi kahattua. Vaikka nehän kuuluis ajolähtötarkistukseen. Pikkasen on laskenut. On tälle ajettukin.
Paljonhan oli muuten öljyvahan jälkeen. Tuossa. 341 on vaihdettu öljyt. Se on nyt 349. 8 tonnia ajettu. Ja ei ole ihan puoleen väliin laskenut noin öljy. Ei se hirveästi kulut vähän. Kai se vähän pitää kuluttaakin. Jaa, siellä oli kitallennus jostain syystä katkennut kamerasta, niin jäi just siihen kohtaan, kun rupesin lisäämään lasinpesunestettä. Se on nyt lisätty. Mutta laitetaan nyt vähän kuitenkin sitä öljyä tänne, jos sillä ajaa vaikka 15 tonniakin vaihtovälille. 10 nyt olisi hyvää tämmöiselle, mutta... Mitäs tää on tämmöstä? Tässä synteettistä Piltema 5V40, tätä sinne taittiin laittaa viimeksikin. Viime vaiheessa ei se tämmöstä tarvii ihan, mutta välttämättä vissi. Mä oon tuo hyvin tuolla pyörinyt ja lähtenyt kääntiin ja sammunut. Tuulannu juuvaa. Joo. Se nyt ei tietysti heti valu tuonne, mutta... Se on nyt pikkasen vajaa ylämerkissä. Mikä siinä on tuossa kameralle linssissä? Vesipisar. Joko sitä nyt näkyy sen verran? Vähän vaijaa, niin se siitä valluu, niin se nousee. Ne on kiinni. Onkohan sillä jäähdytysnestettä? On. On. Eli siihen on huolettu. Tää ei palauta tää konepellin avaus. Vaijeritähän joutuu aina jollain. Missä se on? Ruuvi mene silleen palauttaa. Katsotaan, mennäänkö se nyt kiinni. Joo, se ei palautu tuo vaijeri, se ei tartu tuohon
lukkoisesti ja ruumiissa lepalat. Mutta vielä siihen eiliseen hommaan, mitä kerroin siinä eilisellä videolla. Niin ja siitä nyt tähän päivään, niin kyllä pitää sanoa, että kova on homma. Sitä ei kukaan varmasti semmonen ymmärrä, joka ei ole itse käynyt läpi tätä. Kovista lääkkeistä virtautumista. Koville ottaa, ei voi. Muutos. Mutta hengissä olen ja lupauksessani olen pysynyt, en ole retkahtanut. Mutta sen verran eilisestä muuttunut tää, sitä edellisestä videosta eilisestä, niin tilanne, että kyllä kysyy miestä nyt jos koskaan. Se on kyllä hyvä ja tehokas lääke, mutta sitten kun on tää tilanne, että se pitäisi lopettaa, niin äkkiseltä voi hymy hyytyä. Ja kyllä on hyöty eilen illallakin ja viime yönä, kun 8 tuntia sitä levottomia jalkoja kärvistelin siinä ja kävelin ja istuin ja seisoin. Yritin olla pitkällä, mutta ei pysty yhtään. Ainut mikä on hävinnyt niistä vierotusoireista, niin on vapina. Enempi vapina ainakin. Ei oo enää sitä tärinää niin paljon. Mutta se on vaan uskottava siihen, että se palkitsee sen jälkeen, kun niistä pääsee eroon. Se kysyy tahdonvoimaa ja kovasti nyt. Mutta ei se auta mennä kuin hetki kerrallaan eteenpäin. Nyt ei voi sanoa sitten päivä kerrallaan, vaan hetki kerrallaan. Nyt tämmönen ihan pikainen muokkaaminen nyt ei ole oikein lähennä. Isommat askareet, että yrittää sitä tästä. Ruppees vähän kohentumassa, jos jossain vaiheessa olisi nukuttu. Alkaa olla jo aika monta yötä takana. Niin, 4 yötä takana ja 3 tuntia varmaan unta sinä aikana, kun ei saa päivällekään nukuttua. Mutta se kyllä se tästä, pitää vaan uskoa. Kyllä se tästä, mutta luovuteta ei, se on ihan 100 varma. Nyt ei tässä vaiheessa ennen periksi anneta. Näinkin pitkälle päässyt. 5. päivä on nyt panossa ilman. On se pakko ruveta jossain vaiheessa helpottamaan. Tää lähtee jotta yrittämään, saisi vähän syötyä. Jotta, vaikka hedelmiä. Ja kahto sitten. Kävellähän se pitää yrittää. Jossain. Mutta näillä mennään eteenpäin ja meillä taas jossain vaiheessa teille kerran kuulumisia. En tiedä, onko se huomenna vai ylihuomenna vai mikä päivä, mutta katsotaan mitkä on tunnelmat seuraavalla kerralla. Nyt ei ole ainakaan ihan katossa, mutta kyllä tässä kova tahto on päästä eteenpäin projektissa. Joo, ei kun suuret kiitokset vielä teille kaikille ja kommenteista ja en niihin hirveästi jaksanut vastailla, mutta kaikki on luettu ja
samoin tätäkin videokohtaa, niin luen kyllä kaikkia huomioon, mutta kiitän jo etukäteen seuraavankin tähänkin videoon tulevista kommenteista ja toivottelen nyt teille hyvää keskiviikon jatkoa ja viikon jatkoa ja joulun odotusta. Sen takia kahoin korollasta nuo öljyt, kun pikkuinen reissu pitäisi tehdä tuossa loppuviikosta tai ensi viikolla, mutta saa nähdä kykenyä. Mutta kahdellaan sitä sitten lähempänä. Nyt hyvää päivän jatkoa. Kun morjesta.